Hyvää huomenta. Kello on 25 yli 7. Heräsin 25 minuuttia sitten. Ja siellähän sataa. Joten 8 mennessä pyrin lähtemään. Että sanotaanko, että en pidä mitään kiirettä. Tiedän, että jos lähden 8, niin ennen 6 todellakin kerkeen. Mulla on 30 kilometriä jäljellä nyt, kun tämä hostelli on silleen kauempana siitä aloituspisteestä, tai niin sanotusti lähempänä lopetuspistettä. Eli noin 2 kilometriä jäänyt aamusta välistä, eli noin 30 kilometrin päivä pitäisi tulla vuoteelta. Ja koitetaan, jos toi sade tosta vielä kerkeisi lakkaamaan 1,5 tunnin aikana. Äsken tuli sellainen what the fuck moment, kun se tyyppi, kuka oli toissa yönä mun kanssa samassa albergessa, niin se tuli vastaan. Eli se eilen käveli Hospital de Brumaan ja sieltä sitten joku puoleen väliin. Tänään se kävelee Akorunjaan ja sitten takaisin Hospital de Brumaan, kun se, että mä menin sitten taas bussilla sen matkan, koska en mä halua samoimmaiseni kahdesti katsella, mutta just sellainen, että onks mä menossa oikeaan suuntaan, mitä hittoa. Katsotaan, missä vaiheessa rupeaa satamaan, kun otin rinkasta sadesuojan pois ja sadehame lähti aika päivää sitten ja nyt otin vielä sadetakinkin pois, niin se voi olla, että se tulee kohta yllättäen, kun sadekuuro, mikä en ole varautunut. Mutta siis ensimmäisen tunnin aamulla sato ja sitten se oikeastaan lakkas, mutta nyt vasta on alkanut tulee sellainen lämmin keli. Tää on just tätä montuuri, että tässä olisi ollut leipoa, mistä olisi kuulemma saanut kahvia. Mie ei pysähdy siihen, vaan mie pysähty siihen, että kävelee sen ohi ja katsoo, että tässä on tällainen niin kuin paikka, missä mä nyt oletin, että olisi ollut joku myymällä kahvila, tsydeemi, mutta ei. Elikkä katsotaan, mistä saan tän päivän ensimmäisen leiman, koska niitähän mä tarvitsen joka tapauksessa 2. Niin, toisen saan kyllä albergista, mutta toinen pitäisi vielä saada ja samassa paikkaa en voi ottaa, mistä mä otin eilen, koska mulla sieltä sai 2 leimaa. Olisin voinut ottaa eilen vaan toisen ja tänään toisen, mutta otin molemmat, niin en mä nyt samoin leimoin voi ottaa uudestaan, mutta kyllä tässä vielä joku paikka pitäisi olla, mistä saa leiman. No niin, nyt on saatu päivän ensimmäinen leima, hörpätty kahvit ja paahtoleivät marmelaadilla. Tai minusta se nyt muistuttaa ehkä enemmän kuitenkin hilloa. Mutta joka tapauksessa tässä olisi vielä yksi paikka, mistä mä todennäköisesti saisin leiman, koska olin vähän edellä kävijä tässä hommassa. Ja sitten sen jälkeen olisi sellainen kiva ylämäki ja sitten sen jälkeen olisi tasasta ja olisin paikan päällä. Eli onko tässä niinku joku 12 kilometriä jäljellä? Mietin vaan hiljaa mielessäni, että kun Akorunjasta kun aloittaa, niin siihen pitäisi olla tehty vähintään 25 kilometriä jossain muualla. Ja nämä amerikkalaiset, niin nämä aloitti eilen,
eikä saanut yhtään leimaa eilen, koska ne unohti pyytää. Mä vaan mietin, että mitenköhän ne meinas saada tota noin niin tarpeeksi leimoja tai ylipäätään kompostelan, koska niille ei ole sitä 25 kilometriä, mitä vaaditaan, koska mun mielestä se on vaan Englanti, Irlanti. En tiedä, voin olla väärässä, mutta tota, joo, en viitti asiasta heille mitään sanoa, ettei he mieltänsä pahoita, mutta mukavan olosia ihmisiä. Eikä se sit vellykännyt tähän tällaisen kunnon sadekuuron, että piti laittaa rinkkaa sadesuoja. Muuten en jaksa varautua, mulla on tässä vielä 9 kilometriä matkaa, niin en jaksa. Rakin. Mä pääsin jyrkässä ylämässä ohi mustanuoremman ihmisen, mutta hengitys on tätä. Ei saa henkeä, happi loppuu pyörittää, mutta tota noin, niin pitihän mun nyt näyttää hyvänä aikaa, että loppuun asti jaksaa samalla vauhdilla. Nyt päästään aurinkoon. Ja voi sanoa, että kohta sataa taas uudestaan. Ja se sataa ennen kuin mä pääsen Albergelle. Tää on taas tätä. En yhtään ihmettele, minkä takia tätä kutsutaan Camino Inglesis. Koska täällä on ihan samanlainen sää kuin Englannissa tai Irlannissa. Tietysti Galicia sataa aina, mutta tota, silti. Pikapokista onko pidetty ja jälleen kerran sataa. Eli nyt mä oon samassa paikassa, missä mä eilen aamuna. Tai lähdin samasta paikasta, mistä mä eilen aamun pysähyin ekoa kertaa. Eli tästä on noin 2,5-3 kilometriä Hospital de Brumaan. Ja eihän siinä. Siellä sitten suihku ja vaatteet pesu ja kuivuri, niin hyvää tulee. Tuossa käveli äsken joku mies vastaan, kuka kysyi, että onko mä nähnyt mustaa ponchoa, sadeponchoa. En oo. Tai sitten se kysyi hattua, en oo ihan sitä varma. Mutta tota, joo, ei oo tullut vastaan. Mä kyllä sanoin, että mä oon kävellyt tien toisella puolella, millä piti, että en oo nähnyt. Mutta toivottavasti se löytää sen, koska varsinkin jos on se sadeponcho, niin tässä kuitenkin vielä pitäisi seuraavat muutama päivä tai viikko sataa, niin ikävä se on kävellä ilman sitä. Täällä on tosiaan yksi paikka, mistä saa ruokaa. Ja Googlen mukaan ja heidän oman merkintöjensä mukaan sieltä saisi ruokaa niin kuin 8 asti, ei 8 eteenpäin. Joten nyt peukut pystyy ja toivon mukaan saisin ruokaa, pääsisin ajoissa nukkumaan.